Äidinmaito koostuu pääasiassa vedestä, rasvasta ja sokerista. Valkuaisaineita eli proteiineja äidinmaidossa on muutama prosentti ja nämä ovat peräisin äidiltä. Äidin ruokavaliosta peräisin olevien valkuaisaineiden pitoisuus rintamaidossa on äärimmäisen pieni. Esimerkiksi lehmänmaidon proteiineja on enintään muutama mikrogramma tai nanogramma 100 millilitrassa äidinmaitoa. Tämä on tuhansia tai kymmeniä tuhansia kertoja pienempi määrä verrattuna siihen, miten paljon proteiineja on yhdessä millilitrassa lehmänmaitoa. Tutkimuksessa ei ole myöskään voitu osoittaa, että lapsi, jolla on ruoka-allergiaa, saisi merkittäviä allergisia oireita äidinmaidon kautta. Äidinmaidon koostumus vaihtelee jatkuvasti ja lapsi, jonka pääasiallinen ruokavalio on äidinmaito, voi reagoida muutoksiin äidinmaidon koostumuksessa. Äidinmaitoon erittyy monia aineita, muun muassa lääkeaineita ja kofeiinia. Lisäksi äidinmaidossa ja äidin ihollakin on lukuisia bakteereita, jotka voivat vaikuttaa lapsen suolen toimintaan ja vointiin. Muutokset äidin ruokavaliossa, esimerkiksi tiettyjä ruokien välttäminen tai aloittaminen, voivat muuttaa rintamaidon veden, rasvan ja sokerin suhdetta. Tällaiset muutokset voivat suoraan vaikuttaa lapsen suoliston bakteerikantaan ja suoliston toimintaan ja sitä kautta oireisiin. Uloste muuttuu, voi tulla ilmavaivoja ja kipuakin. Äidin ruokavalion muutos voi siis aiheuttaa muutosta lapsen voinnissa, mutta merkittävä tekijä ei liity äidin ravinnosta peräisin oleviin allergeeneihin, vaan äidinmaidossa olevien muiden aineiden pitoisuuksien muutoksiin. Valitettavasti ei voida antaa yleispäteviä ohjeita siitä, millainen olisi imettävän äidin niin sanottu ideaali ruokavalio. Tutkimusten mukaan on kuitenkin varsin vahva näyttö siitä, että mitä suppeampi imettävän äidin ruokavalio on, sitä korkeampi on lapsen riski saada allergioita. Eli imetyksen aikana äidin ei ole tarpeen välttää mitään ruoka-aineita. Atooppinen ihottuma on ruoka-allergian riskitekijä, mutta lapsen atooppinen ihottuma ei suoraan ole merkki allergiasta. Noin 20% lapsista on atooppista ihottumaa, mutta vain noin 6% on ruoka-allergiaa. Lapsen atooppinen ihottuma, erityisesti vaikea-asteinen ja laaja-alainen atooppinen ihottuma, altistaa kyllä allergioille, koska atooppinen iho läpäisee allergeenit, myös ruoka-allergeenit, herkemmin kuin terve iho. Tästä syystä lapsella voidaan todeta allergista herkistymistä sellaisiakin ruoka-aineita kohtaan, joita hän ei ole vielä ehtinyt maistaa. Mitä hankalampi atooppinen ihottuma on, sitä korkeampi on riski kehittää allergioita. Tutkimusten mukaan atooppisen ihottuman hyvä ja tehokas tulehdusta lievittävä paikallishoito saattaakin vähentää allergioiden ilmaantumisen riskiä. Suolioireisessa maitoallergiassa oireet ovat voimakkaat ja ne selvästi haittaavat vointia ja normaalia elämää. Kipua ja vaivoja on sekä päivällä että yöllä. Lisäksi maidon käyttö aiheuttaa aina oireita ja maidon välttäminen taas poistaa oireita. Maitoallergiassa nähdään myös selvä annosriippuvuus, eli mitä enemmän maitoa käyttää, sitä enemmän on oireita. Imeväisikäisellä lapsella on myös paljon niin sanottuja toiminnallisia syitä ja niistä johtuvia suolioireita. Jos maidon välttäminen ei tuo merkittävää helpotusta, kyseessä on harvoin maitoallergia. Suolisto-oireita voivat aiheuttaa myös monet toiminnalliset syyt sekä niin sanottu suoliston kypsemättömyys tai epäedulliset suoliston bakteerikannat, dysbioosi ja antibioottihoidot. Ja on hyvä muistaa myös, että ummetus on hyvin harvoin ruoka-allergian oire.